ennätystä ei myöskään ole aikaisempaa Suomen ennätystulosta, eli tänään tuolta saadaan yksi semmoinen. Aikaisemmin Arja on 12 kilon kullalla tehnyt työntöä siis yhdellä kullalla ja siinä tulossa 189 ja Arjalla kisoja takana 9 kappaletta. Pysäytys. Lavalla 2, Tuire Kallonen, Litmia. Ja hänellä aikaisempi tulos työnnöstä 12 kilon kuulalla on 155. Kisoja takana 14. Ja 4 minuuttia. Tulos tällä hetkellä lavalla 1:45 nostoa. Lavalla 2, Tuirella 66 vakkarissa. Heti perässä siellä tulee Minna lavalla 3, 61. Ja tällä hetkellä nopeita vauhtia vetää Iida, tavalla 4, 76. Koko 10 minuuttia näin 2 kuukautta.
Hyvä.